Tervetuloa kanavalle. Nyt ollaan vaalipäivän tiimoilla tässä liikkeellä. Ja kuinkas ollakaan, niin täällä on Petteri Kallonen mulle haastattelussa tai keskustelemassa tähän vaaleihin liittyvistä asioista. Tervetuloa, Petteri. Are you listening? Morjesta, morjesta. Tässä samaan aikaan, niin kuin näytin jo pleikkariohjelta täällä näin, pelailen ja juttelen politiikkaa Eskon kanssa. Mikäs sen parempaa? Mutta joo, vaalipäivä. Onko millaiset fiilikset, millaiselle fiilikselle lähdet seuraamaan tätä vaali-iltaa? Oikein hyvillä fiiliksillä lähden. Ja sä tuossa jossain vaiheessa meidän WhatsAppissa juttelit sitä, että mahtaako Stubb voittaa ollenkaan. Vielä siihen uskon. Halla-aholaiset on kovasti liikkeellä monella tavalla ja sen näkee noista, kun mulla on YouTube- ja TikTok-videoita laitettu, niin näkee siitä, että Halla-ahon liittyvät videot puree paljon paremmin kuin Stubbin videot. Että syytä en tiedä, mutta ehkä YouTube ja TikTok työntävät niitä tai masinoivat niitä liikkeelle jo syystä tai toisesta. Mä sen takia, mitä mä sanoin sulle WhatsAppissa, että mahtaako voittaa, niin mä tarkoitin sillä oikeastaan sitä, kun nyt kun on ollut viimeiset pari presidentin vaalia, niin Niinistö on ollut aika, niin kuin tiedät sä, jyrännyt periaatteessa kaikki. Ei ole tullut semmoista jännitysefektiä niin kuin liittyen vaaleihin, että se on ollut läpihuutojuttu aina, niin mun mielestä nyt se ei ole läpihuutojuttu. Tietysti joo, johtaa hyvin, ja niin me toivotaan molemmat, että sut valitaan, mutta se, että se ei ole niin läpihuutojuttu. Ei ole tosiaan läpihuutojuttuja. Mulla on paljon perussuomalaisia seuraajia YouTubessa. Kiitos niistä seuraamisista. Koetko sä, Esko, että perussuomalaiset kiusaa sinua sosiaalisessa mediassa? En mä semmoista kiusaamista. Siis, siellä on siis tyhmiä. TikTokissa on todella tyhmää porukkaa paljon, jotka siis heittää sieltä, että mestari on numero viitonen ja mestari sitä ja mestari tätä. Mutta eikö se ole, mun mielestä, mitä tyhmää esimerkiksi tuossa kommentissa on, eikö jokaisella ihmisellä oma mielipide? Ei, mä en tarkoita niitä mielipiteitä, vaan sieltä tulee sitten semmoista ihan siis sillä, että Venäjä puolesta olevaa. Voi olla, että on trolleja, niin, mutta osa perussuomalaisista on jyrkästi edelleenkin Putinin kannalla, Trumpin kannalla, ja kaikenlaisia muita semmoisia. Voi olla, että on trollista kysymys, mutta osa perussuomalaista on mennyt halpaan tuohon Putinin propagandaan. Niin, kun mä miettisin vaan, että sun uusimmissa videoissa, niin siellä on aika paljon, sä oot ehkä vähän saanut vihapuhetta jopa perussuomalaisilta, että olet venäjämielinen, tai että miksi haluat tukea Stubbia, joka on niin kuin Venäjän ystävä. Sitä mä en niin kuin ymmärrä tätä hommaa. Se on aika, siellä on aikamoisia kommentteja. Se on ihan käsittämätöntä, koska Stubb ei ole ollenkaan Venäjän myönteinen. Hän on silloin ulkoministerinä joutunut Lavrovin kanssa keskustelemaan paljon asioista, eikä se tarkoita sitä, että hän olisi Venäjän myönteinen. Hän on sanonut suorat sanat Lavroville, ja jos hän ja kun hänestä tulee presidentti, niin hän edelleenkin sanoo suorat sanat, jos tilaisuus tulee Lavroville ja Putinille. Ja Kremliin, joka paikkaan. Mitä sä uskot, miten Jussi Halla-aho tulee sijoittumaan tässä? No tämä onkin se mielenkiintoinen kysymys. Nyt nimittäin halla-aholaiset ovat lähteneet kovasti joukoin liikkeelle. Ja sillä tavalla lähteneet liikkeelle, että teoriassa on mahdollista, että Halla-aho ohittaa tuon Haaviston, mutta se on vielä teoreettinen mahdollisuus. Mä en ihan tiedä, että meneekö se sitten näin vai ei, mutta mun ennuste tällä hetkellä juuri nyt on se, että Stubb on ykkönen, ehkä 23-25%, toi Haavisto 23 ja Halla-aho 21%. Tämmöiset heitin vaan niin kuin hihasta nykäisten nyt, mutta on se mahdollista, että Halla-ahon porukka ajaa ohi sieltä. Ja jos näin käy, niin siinä tapauksessa kakkoskierros on aika varma. Ei riitä kärkeen asti kuitenkaan. Ei, kun mä tarkoitan, kakkoskierroksella on varma, ei riitä kärkeen, mutta kakkoskierroksella tarkoittaa sitä, että Stubbista tulee presidentti väkisi. Kommentoin vielä takaisin tätä Venäjä-juttua siinä mielessä, että nämä on jotkut niin hävyttömiä, siis siellä on hyviä keskustelijoita, ja niiden kanssa mä tykkään keskustella sekä TikTokissa että YouTubessa,
jotka niin kuin asiallisesti kertoo, että Halla-aho on paras ja Halla-aho tätä. Mä yritän sanoa sillä, anteeksi, sillä sanoa, että niin kuin asiallisesti kertoo sitä, että minähän en hauku Halla-ahoa, enkä mä hauku ketään muutakaan. Reenistä mä en tykkää, mutta mä en hauku häntä suoranaisesti, paitsi että mä en tykkää hänen... Tiedätkö, mikä mua ärsyttää Reenissä? No, sano. Aina kun hän juttelee. Joo. Ja toinen. Aina. Se on aina. Ja sitten sillä oli joku... Se on aina ne kädet menee. Kyllä ne monella muullakin, niin kuin Lee Andersonilla heiluu kädet todella paljon siellä ja muuta tämmöistä. Mutta sitten... Mun mielestä epäasiallisin presidenttiehdokas, ketä on mun mielestä käyttäytynyt vähän huonosti jopa, on ollut Hjallis Harkimo. Hän on useasti keskeyttänyt ihmisiä, niin kuin tuolla puheenvuorolla on heittänyt tyhmiä mun mielestä tosi kommenttiheittoja väliin, mitkä on vähän niin kuin semmoisia, että minkä takia. Mun mielestä hän ei ollut tähän epäasiallinen. Mä taas olen pitänyt häntä piristysruiskeena siellä niin, että kun ne väyrystää ei ollut paikalla, niin Hjallis on siellä heittänyt semmoista niin kuin vähän liekkeihin bensaa ja tahallaan yrittänyt ärsyttää. Jaha, sä käännyit väärinpäin välillä, mutta ei se haittaa. Mä en joo. Kuule sua. Juu, siis keskustelu äsken tuossa katkesi toi, kun Petteri puhelin vähän teki temput. Hjalliksesta sen verran, että hän on tuonut piristysruisketta mun mielestä siihen keskusteluun, koska hänellä ei ole mitään menetettävää. Hän saa sen 1 tai maksimissaan 2%, todennäköisesti lähempänä 1% yksikköä, ja sen takia hän on ollut ärhäkkä siellä. Mä en pysty, mutta jengi ei ota häntä tosissaan. No se on kyllä totta, joo. Mun mielestä on hyvä tyyppi kaiken kaikkiaan. Mä olen kuunnellut, mä olen varmaan se joskus kertonutkin, niin mä olen kuunnellut hänen yhden luentonsa, jossa hän joo. Ilman papereita luennoi aivan sujuvasti tosta vaan asioita ja oli todella hyvä. Ja olen ennenkin sanonut, että esimerkiksi entistä Nokian pääjohtajaa Jorma Ollilaa vastaan, jos pannaan nämä vierekkäin siinä, niin 100-0 Hjallis voittaa luennoimisessa ton entisen Nokian johtajan. Joo. Miten sun vaali-ilta menee? Onko pulla kahvit vai skumppalasit siellä odottamassa jo? Ei mitään tällaista, vaan seuraan erilaisista medioista. Mä pistän varmaan PC:ssä päälle jonkun vaaliseurannan. Ja sen lisäksi katson televisiosta sekä ykkös- että kolmoskanavaa. Onko Twitteri tänään kovassa käytössä? En osaa sanoa. Tuskin hirveästi. Mä seuraan kohta, aloitan seuraamaan tennistä loppuottelua, joka näkyy TV5:llä myöskin Jannik Sinner ja venäläinen Medvedev vastakkain, ja Daniil Medvedev, ei siis tämä entinen presidentti Venäjältä, vastakkain tenniksessä, niin sitä rupean seuraamaan, mutta ei mitään sen ihmeempiä. Niin hei, muuten palaan vielä siihen Olli Rehniin, kun joku kysyy multa, että mikä siinä Olli Rehnissä niin kuin mulla mättää. Niin se on se, että hän puhuu kaikki sanat, joissa on T-loppukirja ja joissakin muissakin, niin hän sanoo siihen tö. Elikkä he ovat tö, menneet tö. Mä vähän liioittelen, mutta hänellä on tämmöinen tapa, en tiedä kuka häntä on opettanut puhumaan, mutta osittain hän on oppinut siitä pois. Se on yksi semmoinen, plus sitten mä en ymmärrä sitä hänen rauhallista, vakaa kuin kallio tyyliä, jossa hän selittää rauhallisella tavalla asioita, pankinjohtajan tyyli. Onko mitään niin kuin poliittista huonoa näkökulmaa siinä Ollissa? Ollissa siis tarkoitatko se, että on keskustapuolueella? Sä nyt luokittelit nämä ulkonäkö- ja puhetyylijutut, mutta onko poliittista näkemystä siitä, miksi et häntä arvostetta äänestäisi? Hän kuuluu siihen keskustapuolueenlaiseen systeemiin. Ei hänellä ole oikeasti mitään kansanliikettä takanaan. Siis tarkoitan oikeasti sitä. Hänellä on
suunnilleen keskustapuolueen kannatuksen verran ääniä tulossa. No ehkä kyllä jännä, 12. vakaa kuin kallio. Ei ollut kyllä eka tullut mieleen. Joo, siis siinä se oli hulluus se, että hän oli siellä näin, siellä mainoksessa. Naamat pistettiin suoraan kohti. Se oli ihan käsittämätön. Mä en ymmärrä sitä ollenkaan. Kyllä. Mitä hei muuten, tuli mieleen, ootko sä löytänyt ketään mustaa hevosta tässä vaaleissa, että ketä on niin kuin pärjännyt paremmin, mitä olisi odottanut? No, tietyllä tavalla Li Andersson, eli hänen on enemmän ääniä saamassa kuin puolueensa. Se on se yksi semmoinen kohta. Ja musta hevonen, eli antimusta hevonen, on tietysti Mika Aaltola, joka alkuun paistatteli niin kuin kovissakin lukemissa, niin hän tippui 3-4%. Mitäköhän siinä tapahtui sitten, että kun oli niin kovat odotukset, niin sitten yhtäkkiä vaan. Koska A, hänellä ei ole sitä puoluekoneistoa takana, B, hänen ulosantinsa loppuu sitten siihen. Hän on hyvä tyyppi tietyissä ulkopoliittisissa jutuissa, mutta se loppuu siihen, ja hänelle ei ole sitä poliittista uskottavuutta niin sanotusti. Pitää paikkansa. Hei, sitten kaikille meidän kuuntelijoille terveiset, kommentoikaa alas, ketä te toivotte presidentiksi. Saa väitellä munkin puolesta tästä asiasta, ja vaikka se olisi väyryskäfaneja, niin uskotteko, että hänen aika tulee vielä? Voitte kommentoida senkin. Joo, Väyrynen sanoi luopuvansa kaikista systeemeistä, mutta joo, pistäkää kommenttia. Koittakaa pysyä asiallisena kuitenkin. Ei Niin, totta kai. Siis saa sanoa mestari ja viisi ja niin edelleen, mutta ne asiattomat kommentit, jos sieltä tulee semmoisia kopioituja asiattomia trollikommentteja, niin mä poistan ne kylmästi. Onko sulla tullut paljon niitä YouTubessa? On niitä tullut paljon, joo. Siis mä oon poistanut yhden oikeistotyypin, joka on perussuomalaisten kannattaja, niin hänen kopioimia. Hän on kaksi semmoista juttua, jota hän kopioi, ja ne mä poistan kylmästi. Nyt tulee hankala kysymys. Koetko sä, että ihmisen luonne voi olla semmoinen vaikea liittyen siihen, että missä poliittisessa ryhmässä hän on? Koetko sä, että perussuomalaiset ovat vaikeita ihmisiä, sellaisia, ketkä trollaa esimerkiksi? Joo, siis perussuomalaisia on paljon sellaisia, siis mä tunnen paljon hyviä perussuomalaisia, oikeasti Joo. paljon, ja he eivät tule trollaamaan, he eivät, he osaa niin kuin asiansa, Joo. ja sivu menee sanoa, että muakin on pyydetty muuten perussuomalaisiin. Okei, Tiedätkö? et sopii. Oikein kosiskeltu, joo. Kyllä. Oho, okei. Okay. Mikä oli sun vastaus? Katsotaan. Meidän piti mennä kahville yhden perussuomalaisten vaikuttajan kanssa, mutta siitä ei sitten tullut mitään. Ilmeisesti häntä Ehkä, kiellettiin sitten. Ehkä parempi niin. Ehkä parempi niin. Mutta joka tapauksessa niin tästä tulee mielenkiintoinen vaali-ilta, ja Kyllä. kommentoikaa alle. Asiallisia kommentteja, kiitos, ja saa laittaa sinne, kun te nimimerkillä 90-prosenttisesti siellä vastailette, niin pistäkää nyt oma ehdokkaani siihen alle kanssa. Kaikki Kyllä, kommentit on tervetulleita. nimenomaan. Kiitos ja palataan. Moi. Moi, morjes.